Haluan aloittaa tämän puheen kiitoksella. Te ammatillisten koulujen ja lukioiden opiskelijat olette kantaneet suuren taakan Suomen koronatoimista. Se ei ole ollut helppoa, mutta se on auttanut Suomea selviämään kriisistä. Valtava kiitos teille jokaiselle. Opiskelu etänä on raskasta. Tietokoneen ruudun äärellä kotona huomaa, kuinka tärkeä opiskelijoiden ja koulun henkilökunnan yhteisö on. Yksinolo kuormittaa henkisesti. Yksin joutuu tekemään oppimisen eteen joskus kahdenkin edestä töitä ja monet käytännön taidot on mahdollista oppia vain lähiopetuksessa. Monelle etäopiskelu on aiheuttanut uupumusta tai ahdistusta. Näitä tunteita ei ole syytä hävetä ja niiden kanssa ei kannata jäädä yksin. Kriisi on ollut kuormittavaa aikaa ja on selvää, että suurin osa tarvitsee jonkinlaista tukea ennen kuin kriisin vaikutukset on kokonaan selätetty. Koronakriisi on jättänyt jälkensä meistä jokaiseen. On hyvä tunnistaa myös kriisin jättämät positiiviset jäljet. Työelämä tulee muuttumaan valtavasti teidän elämänne aikana ja te olette kriisin kuluessa keränneet kuin huomaamatta taitoja, joita tullaan vielä tarvitsemaan. Eri fyysisiin paikkoihin jakautuneet tiimit tai etätyö ovat nyt tuttuja teille jokaiselle. On kuitenkin eräs toinenkin taito, jota kriisi on meissä kaikessa toivottavasti vahvistanut. Se taito on vastavuoroisuus. Koronakriisin aikana me kaikki olemme saaneet huomata, että Suomen ja maapallon kansalaisina meidän omat valintamme vaikuttavat väistämättä myös muihin ihmisiin. Kriisin aikana jokainen ihminen on joutunut vähentämään kontaktien määrää riskiryhmien suojelemiseksi. Samanlaista vastavuoroisuutta, välittämistä ja huolenpitoa tarvitaan myös, jotta onnistumme selättämään esimerkiksi ilmastonmuutoksen ja kasvavan eriarvoisuuden kaltaiset ongelmat vielä teidän elinaikananne. Kriisin aikana yksi on ollut uupunut, toinen sairas ja kolmas on joutunut taloudelliseen ahdinkoon. Hankaluuksien yli selvitään parhaiten toisistamme huolta pitäen. Myös demokratian ytimessä on se, että ymmärrämme ja koemme kaikki olevamme yhtä suurta yhteisöä, emme ainoastaan oman onnemme seppiä. Älkää unohtako sitä vastavuoroisuuden taitoa ja kokemusta, jota kriisi on meille jokaiselle opettanut. Nopeammin kuin arvaattekaan on teidän aikanne ottaa vastuuta tästä yhteiskunnasta ministereinä, lähihoitajina, asiantuntijoina, metalliraudoittajina, lääkäreinä, siivoojina tai vaikka insinööreinä. Silloin kriisejän ydintaidot, vastavuoroisuus, huolenpito ja välittäminen ovat avain onnellisemman ja paremmin voivan Suomen rakentamiseksi. Nyt on juhlan aika. Olette selvinneet vaikeasta vuodesta. Erityisesti haluan onnitella kaikkia toiselta asteelta valmistuvia. Te olette tehneet kovan työn ja osoittaneet sellaista päättäväisyyttä, joka kantaa pitkälle myös tulevaisuudessa. Grattis, oit varmt tack, Tilleralla. Lämmin kiitos teille jokaiselle.